Hyvää huomenta kaikille. Kello on melkein kohta 12 ja on aika ottaa aamupala. Tästä täältä löytyy. Täältä löytyy jauhelihapizza, joka on 40 vuotta ollut tuossa jääkaapissa. Joo, syö äkkiä pois. Tää on se sama pizza, tai se saman pizzan, tai se pakkaus, mikä on niinku siinä My Summer Carin pelissäkin. Sitten laitetaan vaan mikro. Sen aikaa, kun tuo tuossa lämpiö toimii pizza, niin laitetaan nämä meidän aseet valmiiksi pöytään. Noin. Nyt alkaa pizza tuoksahtamahan. Joo, eikö se ole jo ihan hyvä? Maitoa ei perkele tarvitse. No niin, eikös ruveta maistelemaan tätä retropakkausta. Mitään veitsejä ja harta. Vittu syvää kädellä. Lujalle kiitos on taas maanantai. Hyvä aamupala ja maistuu äärimmäisen hyvälle. Klassikko tuotetta 90-luvulta. Saariosten pizzat, nää on ihan helvetin hyviä. Mutta noi Atrian noi versiot, niin ne on jotakin ihan semmoista ihmeä kurapaskaa, semmoista, ne on ihan semmosia, että niitä mä en todellakaan suosittele. Ne on ihan täysin mauttomia, ne on ihan niinku ihan perseestä noin Atrian pizzat, että ne ei maistu, ei sitten yhtään millekään. Jos puhutaan vaikka kinkkupizzasta tai jauhelihapizzasta, ne ei maistu yhtään millekään. Mutta tää on Atrian versio, niin tää maistuu edes jollekin. Jos te haluatte tietää, mikä tulee tämän videon jälkeen, niin mä tuossa eilen kuvasin niin vitosesta videon. Ja se videon nimeksi tulee Suomen paskin kuski. Niin se tulee tässä jossakin vaiheessa, mutta se on vielä editointivaiheessa, mutta mä en ole vielä kerinyt sitä editoimaan vielä kunnolla. En mä oikeasti jaksa niin hirveesti tiedä mitään pelitestivideot, ne on niin hemmetin pitkiä ja tuskin kun katuu niitä kattomaakaan ylipäätään, niin ei siinä ole niin mitään järkeäkään ruveta tekemään. Mutta nyt mä osin tämän pizzan, kun menen pelaamaan vähän tilttiä taas, niin nyt jaksaa taas ajella vaan autoa taas. Kännissä. No ei oikeesti. Mutta ei siinä mitään muuta. Mä olin allutee. Toivottavasti pizzat maistuu teillekin. Heipä hei!
oli hirveä toi pizza. No haista vittu sit.